Morjesta sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa V-Logiin numero 12 pari, jos ihan oikein laski. Tästä videosta tulee vähän erilainen. Mä jätän tästä sen loppujutun pois, koska tää on kevyt viikko. Ja tarkoitus on juosta sen verran, kun mä täällä lomalla ehdin. Ja sitten ensi viikolla on taas vähän suunnitelmallisempaa toimintaa tiedossa. Niin, katsotaan. Tehdään tässä tämmöistä pientä treeniä. Mutta tarkoitus on kuitenkin treenata, ja ettei nyt ihan lahjalla ensi viikolla, kun ollaan viikkoon juostu ja kaikkea sellaista. Viikko oli todella hankala. Siinä oli pari todella huonosti nukuttua yötä maanantai. Tiistai ja maanantai oli tarkoituksella lepopäivä, ja tiistaipäivä nyt sitten meni, koska oli ihan sillä lailla nollataulussa ja piti pakkailla, että päästään tänne lähtemään. Sitten oli matkustuspäivä ja mä nukuin sinä yönä 2,5 tuntia. Piti reippaasti 3 aikaa aamulla herätä ja lähteä reissuun. Niin oli mies niin jumissa, ettei illalla paljon tehnyt mieli lähteä lenkille. Tänään mä ajattelin käydä heittämässä semmoisen tunnin lenkin, ja sitten, joo, en mä nyt tiedä, minkä sitten nämä loma-aikataulut on. Nähän voi heitellä ihan miten sattuu. Juomareppu mukaan, ja sitten mennään juoksemaan. Tossa meillä olisi sukat, juomareppu. Otin kuule aurinkolasitkin mukaan, ja sitten reppu. Näillä me päästään jo aika pitkälle. No niin, eiköhän siinä ole kaikki valmiina, niin lasit puuttuu vielä. Lähtää reissuun. No niin, sitten mennään. Hieman vastustaa tämä lähteminen. Niin kai se vain. Tuolla on meidän huone. Muistatko, kun jossakin vaiheessa sanoi, että kello hihna on hajonnut? No nythän olisi sitten vähän lisää, niin kohta saa vetää todella tiukalle ton rannekkeen. Siinä olisi muuten kaikille himotunkkaajillekin vähän nousua. Saa kyllä vetää muutaman kerran tätä ylös, että saa verttitonnin kanssa. Toisaalta mitenköhän hulluna ne pitäisi, kun tulisi tähän juoksemaan sitä verttitonnia mäkeä. On kyllä ihan mukavan lämmintä. Jotain plus 33 vieläkin. Tai sitä luokkaa 30-33 vaikka on se syyskuun puoliväli. Ihan jees. Tässä pieni juomatauko. Se on joillakin hääkuvaukset menossa. Nätit on maisemat. Nyt kun muistin, että tiistai oli lepopäivä siksi, kun se on maanantaina ja tiistaina tuntui myös vähän ei ollut oikein hyvä olo, niin ajattelin, että se turhaan sairastu sitten, että heti ryntää puolikuntaisella lenkillä, kun vasta oli teisen tyhmyyden ja sairastuin, niin sillä kyllä mä vielä, mun olisi pitänyt jo kääntyä, mutta kyllä mä vielä käyn tuolla kilometrin verran juoksen tonne päin. Ja sitten lähtee takaisin päin. Joo. On kyllä mukavaa touhu. On kyllä. Mun täytyy kyllä sanoa, että mielestäni mä oon täällä lenkillä kuin pukupäällä häissä.
Siinä voi olla pikkusen hikivirta. Sitten takaisinpäin. 6,5 kilsaa ja 37 minuuttia. Ei pahasti. Kyllä tää on nopeasti pystynyt menemään. Saavutaan takaisin kohteeseen. Saapa nähdä, tuleeko palautetta, että missä sitä ollaan oltu. Tunnin lenkki. Venähtikö taas? Mitä se nyt sanoo? Olet sopeutunut 850 metrin korkeuteen. Ootko ihan tosissas? Se kuitenkin meri on tossa 10 metriä matalempana. No, just. Perjantai ja muu porukka jäi tonne vielä uima-altaalle ja mä lähden heittämään tässä vielä tunnin lenki. Otetaan ympäristöstä. Otetaan tosta reppu mukaan ja kamat. Tuossa aamulla mietin, että olisi kaikkein helpointa, kun heräis vain aamulla 7 aikaa ja kävisi hautamassa nämä lenkit, niin ei tarvitsisi sotkea sitten päiväohjelmaa näin. Tai sitten voisi heittää 2 lenkkiä päivässä. Jos lähtis matkaa myös ilman, että ottaa juomista mukaan. Kai sitä nyt aikuinen ihminen pystyy olemaan 1 tunnin juoma. Eikö tuolla ole vähän tommonen pilvinen sääkin? Sitten juoksin tätä hotellin omaa 1,6 kilometrin lenkkiä 7 kierrosta ympäri, niin sehän riittää. Kello on 12.40, että reilusti ennen 2 pitäisi olla valmis, koska ruokailu loppuu 2:30, että jos meinaa syödä, niin voi tulla kiire. En jaksanut myöskään ottaa mitään juomista. Se oli varmasti hyvä idea. Tulee samalla tämmönen pikku touri.